Böö! Tänään meillä on tiedossa vähän metsätöitä. Lähdetään Savotalle Avantin kanssa. Meillä on nyt 528 Avanti tässä ja siihen on sitten vähän tällaisia metsätyökaluja. Meillä on tossa tollanen trukki, mikä toi on, tukkikoura ja sitten on toi kahmari noille trukkipiikeille. Vähän kameravehkeitäkin tietysti mukana. Ja sitten meillä on peräkärry täällä perässä, että saadaan ne puut sitten tuotua sieltä mettästä poiskin. Tämmöisellä yhdistelmällä on nyt tarkoitus lähteä metsätöihin. Täällä on vaihteeksi vähän lämpimämpi ilma, niin se on ihan hyvä. Muutama aste pakkasta, mutta aika kova tuuli. Ei muuta kuin nupit kaakkoon ja menoksi. Katsotaan miten toi peräkärry lähtee tuolta tulee perässä. Se jää ihan hyvin. Nythän voisi tietysti kysyä, että mitä järkeä on lähteä talvella metsätöihin. Syy oikeastaan se, että minä on hyytyy jo mäkeen, kun niin painava toi peräkärry. Talvella kun kaataa puut, on paljon kuivempia kuin kesällä. Kun se kaikki vesi on imeytynyt sinne maahan ja puut on kuivempia. No sitten tietenkin niin tää Avanti nyt ei ole ehkä ihan paras tollanen metsässä kulkeva laite, koska tässä ei ole minkäänlaista jousitusta, ihan jäykkä runko, aika pienet renkaat, niin tää ei nyt ehkä kauhean hyvä kulkea tuolla epätasaisessa maastossa. Mutta tälleen talvella on vähän lunta sitten tasoittamassa sitä menoa. Ja myöskin kaikki kosteikot on jäässä, niin ei tarvitse peilata semmoista kiinni jäämistä, mutta nyt tää lumitilanne on aika poikkeuksellinen, kun on ollut koko ajan vaan pakkasta eikä ollut kertaakaan suojaa tässä talven aikana, niin toi lumi on ihan sellaista höttöä sinne maahan asti. Se ei ole niinku kovettunut missään vaiheessa, niin se tekee vähän sellaista, tekee liukkaaksi ton lumen sellaiseksi vähän juoksuhiekkamaiseksi, kun se pääsee mumiautumaan. Mutta tällaisia haasteita meillä on nyt tässä edessä, että voi olla, että jäädään johonkin jumiin. Mutta itse asiassa käytiinkin jo eilen illalla tekee vähän polkuja sinne Avantilla ja tuotiin yksi kauhallinen puita, niin käydään katsoa vähän miten se homma eteni.
Onko siellä kanto vai kivi? Tuodaanko havuja? Havuja pesi. Kantoon meinas meidän matka hyytyä, mutta onneksi tuolla kauhalla saa työnnettyä. Tosin kyllä nyt vähän koivu kärsi, kun piti ottaa tukea. Se ottaa sen verran kiinni tosta. Aika hyvin menee kyllä tässä. Tuo on niin vähän lunta, mutta nyt tulee sitten tää paha kohta. Eli tässä on tällainen oja, mihin me on vähän laitettu tällaista täytettä. Niin nyt sitten nähdään, että miten uppoako tähän johonkin vai päästäänkö siitä läpi. Miten tuossa mennään korvalla? No niin, nyt on käyty kaikki polut jo polkemassa ja nyt voitaisiin sitten ottaa tosta muutaman pölkky kyytiin, että saadaan vielä paluukuorma. Mutta aika hyvin meni. Yhteen kohtaan meinattiin jäädä kiinni, mutta päästiin siitäkin. Yllättävän hyvin. No niin, ja huomenna jatketaan varsinaisten töiden merkeissä. Täällä on näköjään ammattilaisetkin tullut metsätöihin. No, pitäisi tähän johonkin jättää tää kärry, että saa sen sitten lastattua. Pitäisi varmaan vähän tökätä vielä tonne pidemmälle. No niin, päästy tänne Savotalle ja nyt on lelut laitettu tuohon paikalle. Kärry on tuohon laitettu keskelle tietä, että saadaan siihen työnnettyä kuormaa. Ja mitäs tää meidän polku nyt näyttää, mikä eilen tallattiin, niin on tää nyt ehkä vähän kovettunut tässä yön aikana. Siitä sitten vaan lähdetään hakemaan. Tästä on sellainen 200 metriä tonne ekoille puukasoille ja kyseltä varmaan joku 5-6 kertaa joutuu hakemaan ennen kuin ne on kaikki hakemaan. Lähdetään eka kokeilemaan tuolla kahmarilla ja trukkipiikeissä, siellä on ainakin pari sellaista kasaa, että ne saa aika hyvin tolla. Sitten kokeillaan myös tukkikouraa. Siis ainakin tuosta ojan päältä. Sielläkin on muutama pieni kepakko, niin
Otetaan ne kyytiin myös. Muuta kuin hommia vaan, vaikka vähän jännittää. Aika mukavasti tää menee nyt tässä. Sen verran kovettuna olisi kuitenkin. Täällä on kyllä pari sellaista pahaa paikkaa. Vähän jänskä, miten niistä päästään sitten ainakin kuormankaan. Nämä mutkat on pahoja, kun ei toi rengas meinaa oikein pitää tossa lumessa. Suuntavakaus on vähän heikko. Hyvinhän se meni. Tossa on vähän tollain pehmeä kuoppakohta, mutta siihen tuotiin eilen vähän puita, että jos se oksat vähän siinä auttaisi. Tää avanti siitä kyllä hyvä, että tää menee aika pienestä välistä. Ei tarvitse tehdä kovin isoa aukkoa tätä varten. Kaikella on puolensa ja puolensa. Katsotaan menevän nyt ihan hyvin. Päättääkin tänne metsän siimekseen, niin täällä on vähän vähemmän lunta. Täällä menee muutenkin paremmin, tosi tää on sit vähän möykkyisempää, mutta ei se lumi tasaile noilla vatteja. Tuolla oli se yksi kasa, mutta sinne ei päästä, niin otetaan sitten tuolta kauimpia kasoja. No. Vähän kiveepäisiä. Tulee kohta toi ojan ylitys. Siihen me ollaan kasattu vähän tuollaista oksaa ja rankaa. Se menisi kivemmin yli. Ainakin eilen on hyvin. Katsotaan miten nyt. Nää on hyvin. Meillä on koppimista, ettei mennä hattu pysyä päässä. Tuolla on oikea kasvi. Joo, ihan vähän kappaumaa. Ui. Vatteja. Siitä lähtee ensimmäinen nipasta. Ei se nyt ehkä ihan hirveen hyvin pysynyt siinä, ne on liukkaita. Pitäisikö mun levittää noita haaruksia? Liian leveä. Niin liukkaita pirulaisia. Ehkä me laitetaan vähän kapeammin. Nyt mä tiedän miksi se tukkikaa, mikä koura on varmaan vähän parempi. Enää pysyttäis. Saan näitä edes kyytiä. Liukkaita. Ja me nyt tyydytään tähän tällä kertaa ja viedään näin.
Osahan se siitä mäestäkin. Ojan yli. Se oli vähän kuumottava kohta, että nouseeko ojasta ylös. Ainakin vielä. Eikä me haetaan vielä toinen kuormallinen näillä piikeillä. Jos opittais vähän näitäkin käyttää. On pari kauhallista viety tai kuormaa. Kuormaa. En ole nyt kyllä mitään kovin isoja kuormia, mutta pari kertaa on viety puita ja nyt mennään hakemaan tuolta toisesta paikkaa välillä. Tonne jäi yksi ranko vielä, että pitää hakea sitten erikseen. Katsotaan mitä täällä on. Siinä olisi muutama käkkärä, mutta katsotaan kyllä tuolla on joku isompi kasa tuolla. Taas on jo ojan ylitys. Tuolla oli yksi kasa vielä. Nyt tehdään työkalun vaihto, otetaan toi tukkikoura, katsotaan miten sillä saadaan ne pienemmätkin.
Joo, kyllä toi koura kaipaisi kyllä sitä kääntöä, mutta mä näin jossain videolla sellaisen tupakasytyttimeen laitettavan lisäjohtosarjan, sellainen vähän niinku köyhän miehen optikontrolli, että se ei ole tuossa kahvas, vaan täällä oli erillinen kytki, mutta en tiedä, kun ei ainakaan ammatinluettelossa sellaista ollut, että onko joku itse sitten tehnyt semmoisen vai mistä semmoinen on kotoisin, mutta semmoinen olisi aika hyvä, kun se voisi sitten ottaa aina koneen mukana. Vaikka ei se nyt niin kätevä olekaan kuin toi kahvassa oleva, mutta silläkin kyllä varmaan pärjäisi. Tää harvoin kuitenkin näitä optikontrolleja ehkä ei tarvii. Mutta ihan näppärä tää koura kyllä. Siinä on voimaa kyllä ihan hyvin. Pystyy kantaa vaikka kourallisen pölkkyjä vaikka ihan pystysuorassakin. Jos siinä kyllä. Ihan hyvin on tää kestänyt tää meidän polku tässä. On pysynyt ihan hyvänä ja hyvin tästä on päässyt. Mikään kohta ei ole niinku mennyt sillä huonoksi, että pitäisi jännittää, että pääseekin menemään. Et se pojakohtakin, niin sekin meni ihan hyvin kestä. Tämmöisessä käytössä penkki saisi olla ehkä vähän parempi. Aika paljon rytkitystä. Täytyy sanoa, että on kyllä positiivisesti yllättynyt, että tää menee näin hyvin tää metsässä. Enemmän se on niinku rohkeudesta kiinni kuin koneesta. Sitten vielä jos olisi ne lukot, niin sittenhän tää menisi vaikka missä. Ihan hyvin näin. Mä ajattelin, että mä ehkä laskisin vähän paineita noista renkaista, mutta en mä nyt sit kuitenkaan laskenut. Ihan hyvin on pitänyt näinkin. Siinä saisi vähän pitopintaa enemmän, kun laskisi pois sieltä, vaikka baarin verran. Paremmin muotoutuu rengas aina noihin mökkyihin. Oi! No niin, nythän me upottiin tänne. Nyt alkoi tie pettää. Tässä täytyykin ajaa varovasti ensi kerralla. Mä oonkin oottanut, että koska se vastoinkäyminen tulee, kun aina on joskus, aina joka hommaa löytyy joku vastoinkäyminen, mutta se ei ole vielä tullut vastaan. Varmaan kohta hajoaa jotakin. Kyllä aikamoinen kuorma tossa kärryssä on. Kuinka tää jaksaa vetää ton mäen ylös. Se on aikamoinen mäki.
pysyviä. Meillä ei ole yhtään liinaa mukana. Hitto viekö. Ei ne kyllä varmaan pysy. No niin, nyt on sit paluumatka enää edessä ja karavaani kulkee. On kyllä aikamoinen kuorma, kun on nyt varmaan 1000 kiloa puuta tuolla kärryllä ja ei tullut yhtään liinaakaan mukaan. Tää ajaa tosi hiljakseen, ettei putoa mitään. Vielähän me ei olla perillä, mutta nyt näyttää kyllä silleen, ettei tapahtunut mitään yllättävää. Kaikki meni vähän niin kuin suunnitelmien mukaan, mikä on kyllä näissä hommissa vähän niin kuin outoa. Varmaan eka kerta. Mutta hyvä, jos välillä menee suunnitelmien mukaan, eikä aina päin persettä. Mutta kyllähän tuossa muutama tunti meni, kun hommia tehtiin. Ei tuo kouraa kuitenkaan, niin ei siinä pysy kovin paljon sitä puuta. Sellainen reilu sylillinen, jos sitäkään. Otin nyt tuohon tukkikouraan noin piikit tuohon kyytiin, niin ei tarvitse sitten lähteä hakemaan erikseen. Onnellisesti on päästy tänne perille asti, pihalle asti ja kuorma pysyi kyydissä, ei ollut yhtään pudonnutta puuta ja kaikki toimi niin kuin pitääkin. Nyt ei muuta sitten kun otetaan puut pois kyydistä. Huomenna pitää vielä varmaan hakea tuolla pienemmällä kärryllä vähän. Sinne jäi vielä sellaisia riukkuja, niin haetaan riuut pois vielä. Ja melkein unohtu tärkein, eli tämä Avantihan on edelleen myynnissä. 2020 vuosimallin 528 diesel Avanti täysin iskussa, uusi moottori, uudet renkaat, uudet puomit, uusia katteita, uusi penkki, paljon uutta. Nuo putketkin on tossa uudet, puomisto on uusi. Siinä on luottokampe, jos joku tommosta tarvii ja haluaa lähteä vähän tuollaisiin metsätöihin vaikka, niin siinä on erittäin hyvä laite siihen. Pistää koodia, jos oot kiinnostunut. Hinta on 27 900. Mutta tämmönen video tällä kertaa. Käy kommentoimassa mitä tykkäsit Avant-hommista ja mä lähdin nyt saunan lämmitykseen. Savotan jälkeen on mukava mennä saunaan. Käy tykkäämässä videosta ja käy tilaa kanavasta vielä tilanne ja palataan seuraavalla Avant-videolla. Pöi pöi!